kaikki. Eli nyt me siis pelaamme FIFAa. Hyvin pitkästä aikaa mä voin näyttää tämän. Siis mä teen hyvin pitkästä aikaa nytten pelivideon. Näyks mä helikopterissa tässä? Näyt. Hyvä. No niin siis, eli Tämä on 13. ei muuta kuin aloitella. Moi! Voi helvetti. No niin, nyt siis aloitamme. Mites tämä? No niin, tästä. Ai jaha, jätkällä peli. Benzema. Yellow card. Pistätkö pätkälle? Nähdään mennä. Näin. Joo, nytten tää oli mun puoli. Otan Barcelonan, FC Barcelona ja Real Madrid mua vastaan. Ahaa, meinaako voittaa? Minä. En usko, että voitat. Ar. Ai jaa! Tuliko sun mukaan mieleen, että sä veät tämmösen matsin? Maalivahti, jos teikkär kasilas, joten voit varautua häviöisi. Mut mulla on Messi. Niin, mut kentällä Ronaldo, Benzema, Bale. Pipko. Oota ketään muuta, mä en edes enää muista. Sergio Ramos, Oli Marcelo. Sergio Roberto. Ei joo, se on sinun kentällä. Niin, minun kentällä on Sergio Roberto. Niin lähtee. Messi. Siitä. Ei, siitä lähti pallo suoraan. Alas. Mut mulla on kato Neymar. Niin, mutta sulla on 2 legendaa. Mulla on enemmän kuin 2 legendaa. Mulla on 3, olisikohan 4 legendaa. Ei, sulla on 3 legendaa. Muistaakseni. Hei, pieni hetki, mä pistän pätkälle. Noniin, se aloittaa. Noniin, nyt jatkuu. Ei oo. Siitä. Noniin. Messi. Neymar. Ei tarvii hyppiä kuitenkaan. Että kamereille. Ei. Ja tässä, kun me pelataan viillä, niin kaikki tyypit ei näytä oikeilta. Tää on vähän niinku väärennös pleikkaversiosta. Tää on väärennös pleikkaversiosta. No yritti kampata. Se ei mennyt ihan putkeen. Neymar! Kiitos Neymar. James. Mitä ihmettä? Miksi sä oot ottanut siltä palloa pois? No en mä ollut se. Okrep! Ei! Kroos tee maali. No. Miksi mä syötin yli? Niin, James, Bale. Joku, teekää nyt maali. Että Roni häviää. Täällähän piti olla Hardy. Mitä onkin? Mä vaihoin sille ennen edes. Mitkä kikot? Miksi tää ei juokse? Tää on muutenkaan liikaa. Siksi, koska sinä et liikuta sitä. Okrep! Eikö mene sille tyypille, mille haluat? No niin, Ronaldo. Jalo. Uskallisitkin vielä legendaan kampata. Siis... Pieni hetki. Oho, jatkuu. Menikö maaliin? Joo, mä en omari. Ter Stegen ei onnistunut. Ter Stegen. Ehkä jopa maailman paras maalivahti.
Niin päätti homma. Ei voi mitään. Ei voi. Ei edes Fifas. Jaha! Jaha! Nytkö ne rupes siihen hardcoreen menemään? Joo, nyt rupes hardcore. Hypku! Ei oo syöttänyt. Nyt on Neymar! Nyt on Neymar! Jaha! Ei se Jaha! pitkälle pääse. Ei se pitkälle pääse. Kun pitkuu tuolla pakkina. Pitku! Kun sori toi Pepe. Sori. Pepe on muuten legenda. Niin onkin. Ja pitkuu. Poja kasaa! Muuten kyllä on 4 legendaa. Bale, Iker Casillas, Pepe. Ike! Mulla on vaikea kertoa sanoa, mutta Ike ei ole legenda. Vaikka se onkin maailman paras maalivahti. Mutta oikeesti tämä Arsenalin maalivahti on maailman paras maalivahti. Oikeesti se on legenda. No kun, sit mä en tiedä. Ainakin minun tietääkseni. No niin, Messi lähtee. Kunnon skillsit siitä. Noniin, sieltähän tulee. Sieltä tulee pallo munille. Mä ois mennyt vielä. Ei se Ike päästä tuommoista. On se kerran pelissä päästä. Niin, mut se oli vahinkoa. Ihan sattuma. Ronaldo! Benzema ja kuka tahansa. Kato, se vetäisi Rabonalla. Ei. No. Ei mene minun maalivahin ohi. Vasemman jalan. James vetää siitä, niin. Onneksi meikän Pipku tuli eteen. Pipku? Se oli Pipku. Pikku. En mä tiedä semmoista pelaajaa kuin Pikku. Pipku! James! Nyt vedä hyvä. James! Mitä? Kuka toi on? Ter Stegen on sulla maalivahtina. Messi! Sä et voi missata Yritit tommosta. minun Ronaldokin. Siis Messi ei voi munata tommosta. Voipas, koska se ei ollut tarkka potku. Se vaan suoraan vetää. Savi! Pirrole. Dani Alves. Pakit alas. Uaa! Ei! Bale, nyt mene. Pipku! Sinä pystyt siihen. Pipku! Se oli Et Xavi. pystykään! Juhuhuhu. Roni vähän vielä 2-1. Vai 2-0. 2-0. Bale teki maali. Mitkä nyt? Pepe tulee sieltä versaus. Woppa. Mulla on helpompi sillä yhdellä ohjelmalla. Mä voi ehti. No, kuvaako se nyt kunnolla? Kuvaa. Kuva näkyy koko ajan. Kuva. Löytyy. Joo, mä päkkäsen vähän. Roni vaihtaa ohjaimeen. Vähän jötkympää pelivehkeeseen. Jaha, Mistä sä yritit syöttää? Jaha. Pikku. Ei ihan. Jos siinä olisi ollut Neymar, niin se olisi saanut pallon.
Koska Neymar on huomattavasti nopeampi mitä Messi. Mistä tää vastaa pelaaja? Eikö sä enää muista? Samasta mistä se syöttää. Oho. Ima! No mitä? Mitä? Minä tulen päälle. Messi! Ei olis pitänyt löytää sitä ohjainta. Nyt se sai heti. Elevi, kuvaaks toi? Mm? Onks ne oikeassa kulmassa? Oh. Hyvä. Näkyy koko telkkarin luut. Mihin vitsi minä tarviin kelloa, joka ei edes oo käynnissä? Kello 12. Mä ois lähes sitä edessä. Cheers ticking. Cheers ticking. Tiedäs tiikini. Niki. Nyt mä vaan kattoo mun tiin. Sä painoit vehden nappia. Mulla on siis Dani Alves, joka on supernopea. Benzema on siellä kärjessä, Bale toisessa laidassa ja kun on vasemmassa Cristiano Ronaldo. Vasemmassa laidassa. Niin kuin on ainakin. Ja Bale on Jordi, Rodriguez, Cruz, Modric. Morris, Marcelo. Tämä on Sergio Ramos, Pepe, Carvajal. Carvajalka, Niin ja sitten tietenkin se maailman paras. Casillas. Casillas. Sitten Tekkerestenken. Kekkeristeekeni. Teeskentelijä Sterkkeni. Näetkö mikä syöttö? Ai! Suoraan kikkauksesta kamppaus. Olisit... Siinä oli Sergio Ramos ees. Peliä Ramos. Mä olisin saanut tasapeliä ilman sinua. Ei saa. Karim Benzema vetää ylärimaasta maali. Ei kannata vielä siellä juhlia. Real Madrid ei kannata siellä vielä juhlia. Oota, niin mä laitan tän kameran nopeasti pätkälle. Mä pistän nää kuvaukset. Onks kuvauspäivä? Joo, no niin. Eli sitten kun 15 minuuttia on tullut täyteen, niin meikä lopettelee. Niin. Perkulle. Nyt teet ensimmäisen videon, joka on yli 12 minuuttia. Messi. Vedä sieltä käsien välistä. No ei tietenkään. Niin, mutta jos Iker Casillas laittaa käsien välit tälleen, niin sit se ei saa sieltä. Ja sieltä peilauko! Ja meni maali. Pitikö ottaa se harti? Tuossa taitaa olla myös se ekspertti, jos mä muistan oikein. Oh, fuck. Toivottavasti kommentteihin tulee, että pelaa ensi kerralla kaikista vaikeimmalla, ei kun helpoimmalla vaikeustasolla maailman parasta tiimiä vastaan. Elikkä se, missä on kultapajat. Ei saatan. Saatan Mari. Paljon. Kattokaa. Paljon. Ihan just 15. No voidaan lopettaa. Heippa!